Se on hirveän vakava takana. Tuliko yllätyksiä vai tuntuuko koira niinku? Se on yllättävää, että se tullut luokse, mutta en tiedä. Siis sinun? Ei myö sitä nyt tässä arvosta. Mutta voin muu. Mikä minua yllättänyt. En mieti, että minä oikeastaan olisin ajatellut. Minä voin tuossa asiassa lohduttaa, sinua ei ollut ainut koira, joka ei tullut. Mutta sitä ei nyt tänä päivänä arvostella. No, katsotaan. Laukauksissa ei ollut mitään laukausvarmaisia. Luoksepäästävyydessä ei mitään hyvän tahtoinen luoksepäästä, vaan avoin koira. Ja sitten kun sitä saikutellaan noilla ärsykkeillä ja viiää hetken päästä niihin paikkoihin uudestaan, niin kuinka se vaikuttaa sen mieleen, että pitääkö se kiertää kahta, kieltäytyykö se tulemasta niihin paikkoihin, niin ei mitään ongelmia. Toisin kuin junan vessa niin sanotusti, eli +3 kohtuullisen kova. Temperamentiltaan puhtaan vilkas koira, eli tekee asiat tosi säpäkästi, oikea-aikaisesti, oikeasuuntaisesti. Nyt se on +3. Mites tuo hermopuoli sinun mielestä? Oletko koskaan ajatellut, että hyvää hermot vai huonot hermot vai? Minä sanoisin, että ne on enemmänkin hyvät hermot. Niin. Se on kokonaisuutena tasapainoinen hermoton +2. Se ei jää kitisemään eikä nauremaan. Sitten sen taisteluhalu. Tää koira puree tiukkaan ja sitä ei tarvitse arpoa sitten enää. Ja kentääkö se. Ja sitten se käyttää kroppansa myös. Eli se taisteluhalu on +3 suuntaan. Sitten tullaan puolustushaluun. Halua me haetaan siinä, eli ei kykyä välttämättä, mutta kyllä se kykykin tulee sillä esille. Ja tää oli vielä semmonen korrekti eteentulo ja selviä aktiivisia hyökkäyspyrkimyksiä on jo, eli se on +3. Terävyys, tuosta me vähän keskusteltiin, minä olisin ollut pikkusen tiukempi kuin nuo tytöt. Eli siitä, että onko sillä kohtuullinen terävyys, että rohkeneeko se itsensä puolustaa tuolla ja kuinka aikaisin se aloittaa sen puolustamisen ja niin poispäin. Kyllä me sitten päädyttiin siihen, että se on +3 kohtuullinen ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua. Siinähän siihen et nähnyt sitä, mutta se kuitenkin otti sen verran tosissaan sitten, että kun mä menin sen luokse, niin se halusi käyttää mun sormia suussa, mutta silleen kauniisti. Ja sen jälkeen ei mitään. Eli tietysti lähtökohta se, että silloin jos koiralla on voimaa siinä aggressiossa, että se oikeasti olisi tulossa päälle, niin tokihan sille pitää antaa vähän aikaa sille, että pikkusen kerkii ja pulssi tasautuu, muuten se voi maistella sormia. Tämä koira toteutti minun toiveeni. Minä tuossa ovella sanoin sille, että olen ensimmäinen koira, joka menetti minun apuun ja emättäsi luo ja se uskon. Eli ei minkäänlaista apua. Ensimmäinen koira, joka kokonaistoimintakyky +2 hyvä. Ja pisteitä on pyöreät lukemat tyttösellä 250. Kyllä kelpaa.